vittu, kun tämä ei ole suomeksi. Niinpä. Siis se on, siis ne suomennokset, vittu. Tosi ottais espanja, vittu. Le Pontius. Voin kuvitella, mikä on sanonut suomeksi. Pontius! Niin kovalla peellä, kun vaan vittu lähtee. Mitä vittua tuolla tapahtuu? Niin, tää on 3D-nyky. Eikö tämä tämmönen ole? Oo. No ei. Hei! Tuolla on joku poro! Mikä? Tää vittu? Mäkä haluan leijut... Aaaa! Miten? Miten sinä teet? Vittu, painan hiiren nappia. Anna mulle. Teikö tämä laittaa johonkin vai mitä vittu? En tiiä. Mennäkään vittuun. Pitääkö mä mennä tänne, kun täällä tämä yksi kohta? Sinun pitää selektata chapteri, jos luet tästä teksti tuosta ylhäältä. Aa, joo. En minä osaa lukea. Vittu mikä läski. Vanhan liiton Pontius. Jep. Ei poikaan laittunut kyllä mihinkään. Kaikki vittu yhdessä kasas. Tää helvetti. Niin paljon läskiä. Paskotaan tämä tästä. Kaikki paskaks. Niin täällä pystyy lentämään. Pana pohjoista space. Hei, mikä hetin 3? Mitä? Tämä lähti kun... Painaa shifti pohjaa, se pystyy tälle... Hui helvetti! Kaikki paskaks. Mitä? Mitä sä teet sillä? En minä tiedä. Ainakin me rikotaan joka saatana asia, mikä löytyy. Miten tuonne pääsee? Me hakkaamme täällä vesimeloonin. Jaha. Vittu, pitää mennä tänne puolelle. Eikö tuo pitää käydä rikkomiselta? Täs näin. Pling! Se vittu se harttuu. No mie on täällä yritän perästä tulla, nyt kun me löydät. Mitä vittu, kun vesimeloon? Jättimäinen vesimeloon. Jumalauta, mikä on. No vittu! Kuinka pääsen tuolle? Hmm! Hyi! No voi perkele! No tällä on niin huono liikkua tällä haamolla, ettei niinku mitään. Ei! Mik? Tuossa on kuin torvi. Pitäisikö tuo boksi ottaa tuota alas? I don't know. No niin! Hyi! No, menisitkö nyt alas siitä? Mitä vittu te sinne pääsitte? Hyppäämällä. Minä kiihpesin. Aatele, tämmönen pullukki vetää parkouria, satan. Jah! Miksei me vaan huutaa tähän torveen? Mikä vittu toi? Sieltä on tuli, kun se tökkäs, kato. Sieltä tuli. Teihän tuonne, joo. Hei, saanko me lentää tuonne asti, kato. Oi oi. Huh! Vittu, kuinka moni menee ohi. Uii! Nois. Täälläkin on jotakin. Pääsin. Ei. Et pääs. Pääsin. Kuole. Me oli täällä ennen teitä, menkää vittu. Nyenyenyen. Hei, mistä vittu? On minun forttu. Pitiikö rikkoa? Piti. No piti. Jaha. Pääsikö me tuonne saakka? Pääsee. Meikä on just reunalle silleen, et pääse mihinkään se paskaat. Press väli. Jaa! Se on hyvä, että tuossa lukee nämä ohjeet on niinkö suomeksi, mutta ei muuta ole suomeksi. Nee. Press väli. Mitä? Varoanko se tulee kohta? Jaa! Mitä? Meillä on rikkoiltava koko paska, vittu. Jaa, se tössäs minuun suoraan. Hepi. Haaa! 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 Mihin se menee ton paska? Haaa! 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 Menee! Help! Oi! A
minun väistö, me hyppäsin jo kaikkiin sen pahki, vittu. Miten vittu mä pääsen pois täältä? Steiner! Missä ne meet? Mä oon jossakin seinän takana. Ai tää, pääsin mä pois täältä. Mitä sä teet? I wanna get out of here! What the fuck are you doing? Ei sieltä taidu päässä mihinkään. Miten vittu tuo on saatu? Oo! Rikkomalla joku paska. Vittu heilu koo paska tuosta äsken. Ei vittu. Oo! Nice. Mä olin hyppäämästä kastonne pää. Hootono! Puolakaan tuota. Vittu joo paras isku ikinä. Oisko pitänyt laittaa unlimitettiin mieluummin, josta saa pikku kaikki vaan pelaa näillä kyl. Ei kun myöskin tuntuu, että tuota... Jossakin vaiheessa. Tässä vaan aluksi vetäen näillä ja... Meikin veikka. Vittu, tää on peliä liike. On. OP shit. Mitä meni pujalla? Tuu peli. Saatana lammas. Kato, vitu läski. Meikä tulee. Oh, Kimmy Kiss. Voi tällä mitään siisti. Ei voi olla yhtä siisti. Vittu, tässä on tosi vahvat tämmöset värit. Miks ne on päällekkäin tuolla olla? En tiiä, vittu tämä on kyllä pammasesti tehty. Kuka me näistä on? Aa, tämä valka. Vittu! Kato, näppäytäpäivä, niin kato miten ne nuolet lentää. I'm gonna kill you! Tämä on nyt ärsyttävä. Piu! Mitä minun pitää... Kato, kato missä me ollaan. Tuolta nähtävästi. Apua! Mitä vittu? Sitä jos mä pistän ylös. Miten meni niinku omasta mielestä? Mitä vittua? Miten tässä käytetään tätä? Aa. Toisen napin. Nois. OI! Vittu. No taas tällä vittu toisella puolella mappia tyyli vittu pyörimässä. Eikä kuoli. Väli. No sitä ei varmaan käytetty. Tipuppa vaan alas! Kaikki kuuluu siihen. Älä käytä tuplaa rikos hyppyä tuossa kohtaa. Ei ollut mitään merkitystä. Mitä helvetti? Hyppäsin suoraan johonkin. Ai vittu, sun pitää siitä mennä. Ei vittu! Terve taas! Moi! Vittu! No ota nyt kiinni sit! Kasvaa ja kaikkialla. Mitä tuosta teki? En tee. Aa se... Aa! Kiristä sitä.
Mikähän vittu tuo? EI! Lähde nyt tänne. Aa, se pitää jotenkin sieltä... Ahaa, sen voi sitoo, hehe. Tuo me laitoi tuon omaan köyveseen vähän löysemmin, ettei se varmaan haittaa. No miten vittu tuo saa sahan tuolla? Eikö niin, ne on vetämään. Minun! No vittu! No eikä pääse vittu! Tule nyt sieltä! Oota, me pidetään tuolla ovea auki. Vitusti naruja. Hyvä, jatka vaan aukeaa, vaan me vaan hypätään välistä. Oi, nyt tullaan minun lempihaa. Meikä pelaa kyllä Pontiuksella. Mä oon Mr. Lady. Mr. Lady. Just se! He's the lady. He's the lady. Wow, wow, wow. Eikö noita vitu... Tää jossain vielä tehdä. Hei, mikä tää on? Hohohoho! Mä otan vien tän mukana. Sarkain. Look at my god. Varo tätä nyt. Tää on paljon hienompi. Ei oo teillä. Oota, mikä oli sarkain? Eiks oo tuu täbi? Eiks oo täbi? Hei! Give it back! That's mine! No, it's not. Mitä? No. Vittua sillä tapaa. Se tykki lähti heittää vituun muista ralli. Mutta mä kyllä aika bugiin. Mene nyt sinne ylös. Tota pystyy niinku... Jaa, kiitti tyki! Tota etäisyyttä säätää rullasta näköjään näissä esineissä. Ja vittu tuli jälle tynnyrin tapahtuu! Pum! Älkää menkö sinne reikään, paha mieli. No me aloin jotakin lintua ohjata vittu. No älä nyt sitä kanuunaa, että... EI! Mihin vittu me meni? Hui! Ei vittu mikä homma mulla on muuten päässä takaisin, kun on täynnä roinaa tuo vittu ovien suu täällä. Joka ei kiinni. Ai niin! Taisko sut revivat? Otatko tynnyris? Isi 10 tykkiä vastaan. Nois. Siinä on teille silta. Hei, tuonne ylös, ylhäällä mutta tommonen... Ai se! Aha! Easy. Mitäs tehtiin se vitun laatikko? F-stä. F-stä vaan. Ylöspäin! No laita nyt se sinne sisään. No, tukos ei mene! Jumittakaa nyt se sinne. Laitaanko miekin laatikon sinne? Laita. No ei helvetti tästä tulee mitään. Mitä ne on liian läskejä? Ei! Ei! Me on täällä välis! Mene, mene, mene! Mene nyt sinne! Tuuks sä sieltä? Oota, kun me yritän lennättää tätä yhtä laatikkoa sen verran ylöspäin, että me... Hui! Tämä kukka menee kyllä niin säpääleeksi, kun vaan mahdollista, perkele! Vitu Pontiusvari. Ai! Ei! Ei sinne piikkeihin! Ääääää, se on gangeri! Ai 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 ai! Tämä pusle oli tässä. Mitä me tuo saadaan? Hei! Mitä? Toi, tuu taikuri... Apua, leikki. Täällä on joku! Mene vittu tuon päälle! En näe pysty leijuttaa ai! Tuota! Jos... Ai! Kiitti pukkas tuu takas sitten! En näe pysty vissiin leijuttaa... Mennäpä takas tuon päälle! Joo, ei pysty enää leijuttaa! Voi vittu, se on... Se oli liian helppoa sata! Mikä vittu täällä on? Menisitkö nyt siihen saatana? Mitä siihen riehut? Oiskohan toi Mr. Taikurille joku homma? Ja tää? Pontius is very angry. This is gonna solve everything. Mitä? Me ollaan mietti mikä tuo, pystyykö se tekemään mitään? Mikä?
Täällä on tämmönen vitu pyörivä härdä. Emme ainakaan pysty tekemään sillä mitään. Mikä vittu toi? Pystyn mä ampuun no sen. No häiritä, se aukes tossa kun mä juoksin sen vierelle. Aukes niinko? Hei Taiguri, siltä alas kiitos. Ei mäkö pysty ottaan tuota. Sitä mä käystä riittää. Aha. Oh. Tuhoamalla kaikki. Wiiiim! Hei, tuo on tuossa alusta toi. Ei, me myös hyppii taas tätä mapin ulkopuolelle. Mulla on joku himoa vissi tehdä sitä. Ai! Laatikolla, vittu. No, eikö sinne pääse? Mä yritän kiivetä tuon pää. Ah, mun jalkoja. Ne aina välistä käypiin nuo vitun lukot auki. No miksi tästä ei voi nyt perkelee? Aa! Oh. No niin. Do something, Pontius. Ai vittu, just meni se. Somebody is angry. Ei vittu me me kuoli, kun me hyppäsin tuonne. Ai, mitä helvettiä? Ei se kuollu vielä päätäkään enää. Niin sun pitää irti siitä reunasta. Sinne vitu keskelle. Tuonne. Mihin vittu mennään? Vittu, tuolle pitäis varmaan lyödä tai jotakin. Sisäällä ja lyöt sitä. Täällä voi lyödä! Käy siinä no, paskassa. Mitä nyt sieltä? Oh! No pystyykö se ressaa minut? Nähtävästi. Mulla lähti samaan tien puolet HP:stä. Tulepa no niin. Nyt tänne no, näin. Perkele, katooma! No niin! Pontius näytti. Ainoa isku, mikä osaa tehdä nyt. Ha! Ja kommentoi Steamin tämä sitten tämä. Only thing you need to do with this game is tapaista musta vitun koplinia missä. Voi vittu! OP! Tätä näyttääkö niin pöljältä? Miks tää kivi vaan leijuu? Mulla on ilma vai... juttelen sitä. No miks? No tämä mitä mie... He, mitä vittu? Se tarttuu ysite! Mie sinoinen vahingos. OP vit. OP on homo. Missä vittu sama on? Täällä. Ai! Okei. Okay. Sillä vittu akalla pystyy vissiin näitä tuot kiverreunaa pitkinkin kiikkumma. Pystyy. No, hyvin näyttää pystyy. Ainakin no meikä pystyllä, meidän kiipesä tekee vitu ihme reittejä pitkin sen vitu mapin toiselle puolelle. Menisitkö nyt sinne? EI! Mitä mun... Mikähän vittu toi on? Mikähän... Saatana! Älä pälpätä sitä mikä... paskaa, perkele! No, varmaan pitää sukeltaa tyyli. Ei näköi. Hei, Fisu. Vitu kala on tuossa kiinni, miksi se revistää. Jotakin tälle perkeleen huoro. Ei laita sille, sille ei ole tuota vitun koukku, tai sitä vitun lankaa. Niin jo, hetkinen. Ammu tuota paskaa. No, pääsikö? Hyvä, se on saatana kalahtaa vitu urhaa. No, no. Saatana siimaa kakko härdellistä. Ota neli. Ai ota haa haa. No menisitkö nyt vittu? Hakka paska pihalle. Laitapa nyt siihen onkeeseen. Hei, anna mulle ko... Mä tipuin alas nyt tänne, saat. Mitä vittu tulee kalalle tapahtuu? Vittu, fisu perkel. No mulla on joku koroake, kun vittu mä läskin ei halua päästä tuohon onkeen asti kiinni. Vittu mä kyllä raiskan tuon kalan tää... perkel. Hetkone. Mie mukaan yhdistin sen vahingossa siihen. No, nyt se lähti vittu. No mulla on tuo kala tuolla perässä, on tää